Mun nimi on Nummisen Pete, mä oon Nurmijärven Golfista. Meillä voi järjestää liikunnallisia työ- ja hyvinvointipäiviä. Lähdetään tsekkaan, mitä meiltä löytyy. Lähde mukaan. Täältä yläkerrasta meiltä löytyy tyylikkäät kokoustilat. Tuus katto. Tilava, yli 40 hengen kokoushuone, kaikki kokoustamiseen tarvittavat välineistöt. Meillä on etätyöpisteitä, lounge-tilat, telkkarit sun muut. Tänne voi tulla pitämään kokousta koska tahansa. Ja täältähän näkyy sitten meidän ravintolan puolella aika kivasti. Ja hei, tietenkin meiltä löytyy 2 upeata hierontatuolia, jossa voi pitää sitten tauolla ja vähän rentoutua. Aivan mahtavaa. Nyt me ollaan täällä klubiravintolassa. Täällä on helppo päivä aloittaa kuin aamupalalla tai lounaalla. Täällä on hyvä pitää mitä tahansa tilaisuuksia. Yli 80-paikkainen ravintola täällä. Meiltä löytyy pikkusnacksia, on sämpylöitä, on kahvit, systeemit, kaikki löytyy. Meillä on viimeisen päälle alakartellistat. Tänne on hyvä tulla koska tahansa syömään. Ja meillä on tosi monipuolinen lounas tuolla. Monta eri vaihtoehtoa. On hyvät salaatit, viimeisen päälle lämmimmät ruoat ja keitot joka päivä. Ja hei, jos meillä on riittävästi nälkäistä porukkaa, niin tilaa ei lopu kesken. Meillä on myös lasitettu terassi täällä, johon mahtuu saman verran 80 tyyppiä syömään ravintolan lisäksi. Tsekatkaa nämä maisemat. Missä muussa lounasravintolassa on tämmönen maisema? No ei tietenkään missään, paitsi meillä. Täällä meillä on upeat pukuhuoneet ja saunatilat. Apropos, niitä ei nyt voikaan kuvata, koska meillä on porukkaa saunassa. Ei ruoan jälkeen tarvii jäädä tyhjin käsin. Täällä voi lähteä vähän treenaalle tonne. Ja sitten ensimmäinen pitstoppi. Tästä voi lähteä fudisgolfi, frisbeegolfi, golfi. Jaha, katopas. Ja sieltä se pallo löytyy. Par 3 kuppia. Ja hei, kattokaa mitkä harjoitusolosuhteet. Aivan mieletön mahdollisuus pelata ja harjoitella golfia täällä meidän kentällä. Tätä et ehkä tullut ajatelleeksi, mutta meillä työ- ja hyvinvointipäivä voi kruunata myös Green Card-kurssilla. Noin se lähtee. Oli sulla minkä kokoinen porukka tahansa, minkälainen tarve tahansa, tervetuloa tänne meille Nurmijärvelle.